Moi. Nyt minä ajattelin, että kokeilen sellaista kranssijuttua, mitä viime yönä katoin tuolta. Mikä tää onkaan Strömsöstä, eli semmonen pöydän päällä roikkuva kukkakranssi, johon vaan ripustella ne kukat. Artsi lupasi tehdä siihen rautalangan ja tuo vähän spreimaalia. Ja minä olen jo etsinyt vähän matskuja, etin vielä vähän lisää matskuja ulkoa luonnosta. Kuusta en ota, koska se karisee niin nopeasti. Jotain oksia otin ja risuja sellaisia tuolta puolelta. Ja kato, että onko täällä missään semmoista pientä mäntyä, mistä saisin männyoksia. Niitä minä nyt haluaisin. Onko ne kaikki männyoksit hirmu ylhäällä? Se saattaa olla niinkin, että ne on hirmu ylhäällä. Täällä muuten ei tää olla. Tuolla on mänty, mutta ei kun se on toisella puolella. Tuollakin on mäntyjä, mutta ne on niin tuolleen. Voi voi. Eksinkös mie täältä nyt sitten mitään? Otin kyllä tuosta tuijasta. Siinä on muuten tosi ihana tuoksu tuijaoksissa. Siitä otin jonkun verran, että kyllä siitäkin vihreitä saa. Kuuset olisi muuten kivoja, mutta kun hitsi kun ne on semmosia, että niistä lähtee sitä havua niin paljon. Havun neulasta. Tällaista ei muuten ole mäntyä. Niin pientä mäntyä, mutta olisikohan tuolla, pääseekö tuonne vielä tuonne yhteen kohti pihaa. En viittis lähteä enää tuonne, voi hitsi kun lumet tippuu niskaan. En viitsi lähteä enää aijan ulkopuolellekaan. Hirveesti ennen pimmeitä. Tuo on muuten jännän näköinen tuo pihlaja. Enpä se ole ennen huomannutkaan. Siinä on nuo marjat, mitä on jäänyt. Niin tosi kivan näköinen. Täällä on aina leluja polulla. Mietin, että olisiko tuolla kellarin takana niin matalalla mäntyä. Mutta nokkosen noitakin otin, mutta en tiedä saako noita maalattua, mitenkä ne kuivaa nyt sitten. Erilaisia oksia. Tuossa on muuten sellaista kivaa oksaa, että tuota voisi ottaa. Se voisi olla ihan mukavaa. Tarviiko sitä sitten sitä mäntyä, jos ei sitä löydy? Tää on tämmöstä ohutta, niin sen kun maalaa, niin siihen saa mukava harsomaista tunnelmaa näistä. Marttakin tuli katsomaan. Ja niinhän se tuli. Aila, mikä se nyt on se Martalle haukkuminen? Ja mahoito ihan tuo haukkuminen. Niin kun Martta on pietaroinut ja muuta, niin aina oli ihan hirmu pahana, että pietaroi tuo hevonen. Onko se ihan mahoiton tuo Aila? On. Mahoiton tyttö, mahoiton. Mahoiton tyttö, te on niin. Nyt se ainakin rupesi ottamaan oksi. Joo, tutustelehan nyt vähän, Aila. Joo. Mikä se vaivo vaan? Kato kun heppa on kaveri. Hyvä kaveri. Aila. Nyt lopeta. Onkohan se... No, nyt loppu. Onkohan se tuo heppa vähän sille näyttänyt? Minusta vähän tuntuu, että se on tälle pikku räksyttäjälle näyttänyt.
Niin. Sulle pitääkin pikkusen näyttää hepaan kuule. Niin, heppa näyttää sulle, mitenkä sitä haukuttaa hälle. No niin, Martta. Martta tyttö. Niin, kulta. Eihän se kun ei. Käsin tuosta. Martta juoksee tuolla. Martta on vähän kiihkoissaan nyt. Miten, olisiko se kiimassa? Olisiko se kiimassa? Aila sieltä. Häntä vaan sojottaa. Ilman kun Aila on vähän sille ärhäkkänä. Se on, että joku siinä on. Se voi olla kiimassa. On tuossa kellarin takana. Kellarin takana. Tässä oli ennen mäntyjä, mutta ne on siinä nytkin mänty, mutta kun siellä on niin yllällä nuo oksat, on niitä otettu. Jos niitä siltä otat? Ei millään. Ei millään. Tää on mukava muutaman puun pikkumetsikkä. Hei, tuossa olisi vähän heinää. Noita minä vielä otan. Tuo on kivaa, tuo pihlaja. Noita heiniä vielä tuosta vähän otan. Olen täällä hevosmetsässä. Etsin tuota männyn. Vau, kuu. Männyn oksia. Katajakin kelpaisi. Siinä on mennyt kettu. Kettu on mennyt siinä. Ja hevonen. Hevonen pyörinyt. Onks tuo kataja? Tuo on kataja. Ja tuo. Ehkä on. Ei tää katke. Ei tää katke. No katke se. Tuolla valo. Artsi on metsäkoneella metässä. Näköjään. Mitähän se on sillä käynyt? Kuutamo siellä on. Jotain siellä metsäkoneella tehdään. Vai auraako se? Ei, se on metässä. Höpö, höpö. Sehän auraa tuossa. Se näytti ihan kuin se olisi ollut metässä, mutta sehän auraa. Miksi se näytti metsäkoneelta? Siinä se kettu on juoksennellut. Oi, täällä on paha kävellä. Mihinkä se Martta meni? Joku se lähti syömään. Siellähän tuo on tallissa. Martta, sinun piti jäädä jo talliin. Kuulit siihen. Hei. Isi siellä on. Älä siellä niitä kääkähän nyt. Niin, tule. Tule. Martta, tule. Sitten sinun piti ottaa se sisälle, mutta se kävi syömässä ruokansa ja meni takaisin ulos. No,
eipä sillä mikään kiire ole. Tule aina tänne, tule. Hyvä. Odota pieni hetki siellä, niin mie teen hommat. Muuten mie en pääse kanalla. Täällähän kellotellaan kaikki. Miten te kaikki kellottelette? Teille on nyt tämmöstä leipää. Niin. Hehehe, kukko. Kukko. Ja uudet kanat. Niin, Valto. Valtopoika. Oi, nyt. Poika. No niin, nyt aletaan tehdä sitten tämmösiä pieniä nippuja. Tässä on tarkoitus, että tehdään näistä semmonen roikkuva juttu, jonka näin tuossa Strömsössä viime yönä. Mut tietysti minä olen nyt tehnyt omanlaiset heidät tänne, olen maalannut erilaisia näitä. Ja keräsin niitä todellakin niin kuin videon alussa onkin. Ja nyt sitten vaan tehdään sellaisia nippuja. Näitä heiniä mien väriä. Nyt näitä löytyi tosi vähän. Tässä on ihan kiva väri sinälläänkin tälleen. Tuossa ei ole päätä tuossa ensin. Ei päätä eikä häntää. Tippuko sinne järkeviä heiniä? Tippu järkeviä heiniä. Nipuista voi tehdä suunnilleen samanpituisia. Ei hirmu pitkiä, koska ei tuo katto niin kauhean korkealla ole. Kuminauhoilla oli Strömsössäkin laittaneita, niin laitan minäkin. Minusta se oli aika hyvä systeemi. Noin. Näitä pitää käsitellä aika varovasti. Saattaa niitä vähän roskia pöydälle tippua, mutta ei se haittaa. No, tulkaa nyt. Tolleen. Pari nippua, jos näitä tulis. Halusin heti kokeilla tämän jutun, kun näin sen tuossa telkkarissa. Tietysti vähän omalla tavalla. Siinä oli laitettu amaryllis kukkaa ja semmoista. Mutta mulla nyt ei satu olemaan mitään kukkia. Niin ei haittaa. Tähän voisi laittaa joulukoristeita esimerkiksi sitten vaikka joulualla lisäksi. Olisi voinut laittaa nytkin, mutta joulukoristeet sattuu olemaan tuolla aitassa, joten en viitsi nyt käydä hakemassa niitä. Tää pöytä on nyt niin täynnä kaikkea askartelujuttuja, koska mulla on hirveä askarteluinnostus päällä. Joskus vaan täytyy olla askarteluinnostus. Tästä voisi laittaa
tämmösiä vähän erilaisia nippuja. Onko tässä minun kaikki nää? Näitähän piti olla enemmän, mutta ei nää olevan. Olisiko puolneet jonnekin välille? Ja kun tuossa on vielä yksi pari juttua tälleen. Tässä on nokkosta, pikkusen kullan värillä värisin sitä ja vähän oranssia hämyä laitoin sitten näihin, mitä nämä nyt onkaan tälleen. Talven törröttäjiä on ottanut niin sanottuja. Ne on kivoja. Tämä laittaa vaikka tuo puoli tuohon noin. Tähän näitä ruvetaan laittamaan. Talven törröttäjät. Tuossa oli nokkonen vielä noin. Tuossa on vielä tommonenkin. Ei haistaa mitään. Kuminahan on kyllä ihan kätevä hyppysteli. Narukin se voisi olla. Mutta jos on tuore, niin kuminahan tietysti on hyvä, että se myötäilee sitten. Tämmöisenhän voisi tehdä vaikka yrteistä. Kesällä voisi tehdäkin yrteistä, kuivuvista yrteistä. Joo, minä jatkan tätä hommaa tässä ja alan sitten ripustelemaan. No niin, nyt sitten aletaan vaan ripustella tähän näitä. Eli kun siinä on tälleen näin, niin niitä ei tarvitse kuin ripustella, kun ne on nipussa. Täytyy sitten katsoa, että menee hyvin, hyvin tuolta välistä. Tasapaino säilyy. Tuosta välistä paremmin. Tämä sitten vaan laitetaan tälleen täyteen näitä erilaisia juttuja. Siihenhän voi vaikka jotain tekokukkiakin laittaa, jos ei muuta löyä, niin väriläiseksi, jos haluaa vaan. Ja näin jatketaan vaan sitten tätä hommaa. Kyllä vähän varo, ettei tiputa tätä tässä. Ajattelu on tarkkaa. Mistä vielä tuo? Nää on semmosia, ne takertuu toisiinsa kiinni. Tuolleen. Yhteen kohti vaikka tommonen. Joo, kesällä tää olisi kyllä tosi kivaa tehdä jostain yrteistä. Hauskan näköinen. Ja sitä katsotaan sitten tuolta alhaalta päin. Tietenkin. Niin, Artsi ripustelee vielä sinne vähän lisää jutut ja
Sinnehän se johonkin väliin. Vielä tein muutaman tommosen vanhoista koristuksissa, niin ja hevosen heinistä vähän tämmösiä pikkujuttuja. Niin on vähän joulusempi. Jospa se siitä. En halunnut kyllä ihan mitään joulupalloja tai muuta sellaisia. Tää on vähän enemmän tämmönen perinne. Perinnejutun näköinen. Kun pitäis saada vähän tonnemmas. Joo. Se on nyt vähän niinku meidän joulukuusi. Sitä ei Aila saa tuhota. Ailalle tehdään sitten tuhottavaa omaa kuusi. No niin, nyt se on siinä pöydän yllä, niin kuin oli tarkoitus laittaa. Siinä on vielä tommonen pieni lyhty. Lyhty olisi vielä kivempi, jos se olisi luonnonvalon värinen, mutta tuo on niitä batterilyhtyjä. Mutta sellainen.